Viikon ajatellut, että perjantaina sitten kyllä juhlitaan. Mä taidan vetää kunnolla, jos joku mulle tarjoaa. Mitä sulle kuuluu, heitän legendaa. Mä tässä pullo kädessä heilun, mä kerään katseita. Ennen pitää, kun on pimeää, poimin kukkasin ja poiman reunasta. En mä tiedä, en mistä mä mitään. Onko nää rikkaruohoja vai aitoja? Tahdon ilahduttaa, riemastuttaa sinua. Joo, mä kaipaan nyt vettä kristallimaaliassa. On aamu raskas, niin paskas kunnos, että voi ees liikkua. Ootin ehkä muutaman liikaa, nyt morkis tekee tuloa. Ehkä